Tässä on nyt tämmönen 286 prossulla oleva kone, joka vastaa nopeustestien perusteella noin 9 MHz IPMPC-XT:tä, kun turponappi ei ole painettuna. Elikkä aika hitaasta koneesta on kyse. Tässä videolla nyt näytän, että miten hyvin tämä oma DOS-kerneli toimii näin hitaalla tietokoneella. Minä kirjoitin tälle semmosen ohjelman, joka näyttää mitä on muistissa, kuinka paljon muistia on käytetty, ja piirtää näytölle tuommoisen graafisen esityksen siitä muistin sisällöstä. Tässä nyt näkyy, että kerneli itse kuluttaa 20 kilotavua muistia ja se on ladattu segmenttiin 60 hex. Eli se on tässä nyt koodisegmenttinä. Kernelin heappi, eli se data-alue, johon se tallentaa kaikki omat muuttujansa, joita se tarvitsee toimijakseen, on 16 paragraafia eli 256 tavua. Ja sitten tässä on graafinen esitys muistin sisällöstä, jossa P-kirjain tarkoittaa BIOSin datataulukon käyttämää tilaa, K kernelin itsensä käyttämää tilaa, siis tilaa, johon kerneli itse on ladattu, P ohjelmien käyttämää tilaa, H tiedostokahvojen käyttämää tilaa, D hakemistolistausstruktien käyttämää tilaa, C levyvälimuistin käyttämää tilaa, F tiedostojärjestelmäajurin käyttämää tilaa ja S kernelin omien allokaatioiden käyttämää tilaa. Kerneli on varannut itselleen 32 paragraafia eli puoli kilotavua muistia, ja puolet siitä on ajastinkeskeytyksen pinoa ja toiset puolet on sitten sitä kernelin heappia. Välimuisteille on tällä hetkellä varattuna 41 kilotavua ja hakemistolistausstrukteille 0 kilotavua tai paragraafia. Ohjelmille itselleen on varattu 62 kilotavua, tiedostojärjestelmäajurille 36 paragraafia, joka pyöristyy 0 kilotavuun, koska tämä minun käyttämä laskentakaava pyöristää aina alaspäin. Ja yhteensä muistia on 640 kilotavua, josta yhtenäistä vapaata muistia on 544 kilotavua. Tämä minun kerneli osaa 3 erilaista muistinvaraustaktiikkaa, joista ensimmäinen on ihan sellainen, että se muistialue varataan siitä matalimmasta muistiosoitteesta, josta löytyy yhtenäinen riittävän pitkä vapaa muistialue. Toinen muistinvaraustaktiikka on sitten sellainen, että se muistialue varataan mahdollisimman korkeasta muistiosoitteesta. Ja kolmas on sitten sellainen, että se varataan mahdollisimman korkeasta muistiosoitteesta, mutta niin, että jätetään siihen yläpuolelle 1 levysektorin verran vapaata tilaa. Ohjelmille ja niiden tekemille muistinvarauksille käytetään oletuksena ensimmäistä muistinvaraustaktiikkaa. Kernelin itse allokoimille pienille strukteille taas käytetään toista muistinvaraustaktiikkaa. Levymuistiin tallennetuille sektoreille käytetään kolmatta muistinvaraustaktiikkaa. Koska jokaisen varatun muistialueen edessä on aina pieni strukti, joka sisältää tietoa varatusta muistialueesta, niin jokainen varattu muistialue vie itsessään hieman enemmän tilaa kuin mitä sitä muistia on varattu. Sen vuoksi
yksi levyvälimuistiin tallennettu sektori ei sitten mahdu tuohon kolmannella muistinvaraustaktiikalla väliin syntyneeseen tyhjään tilaan, jolloin se sektori joudutaan sitten aina varaamaan vähän edellistä alempaa, ja siinä sitten jää väliin tuollaisia tyhjiä tiloja, joihin kerneli voi sitten allokoida sisäisesti pienempiä strukteja. Ja tällä sitten ehkäistään muistin pirstaloitumista. Ja kuten tästä muistikartasta näkyy, niin se näyttää toimivan aika hyvin. Tässä huomataan myös, että vaikka tuota muistia on yhteensä vain 640 kilotavua, niin kun lasketaan yhteen kaikki käytössä oleva muisti ja tuo vapaana oleva muisti, niin saadaan tulokseksi hieman enemmän. Se johtuu siitä, että nämä levyvälimuistit vapautetaan tarvittaessa, jos joku ohjelma haluaa varata suuren määrän muistia. Tämän kernelin ohjelmointirajapinnan yhteensopivuutta olemassa olevien DOS-implementaatioiden kanssa on paranneltu. Ja minulla on tässä tämmöinen vanhoja DOS-pelejä sisältävä levyke, jonka nyt laitan tuonne asemaan. No nyt se on siellä asemassa. Ja tässä on tuommoinen suomalaisen tekemä videopokeripeli, jota nyt meinasin tällä omalla DOSilla vähän pelata. No niin, eiköhän siinä ei ollut kovin hyvä tuuri. Mutta siinä on sitten toinenkin klassikkopeli. Se on kyllä tälle koneelle vähän raskas, eli laitetaanpas täysi nopeus päälle.
joka ikisestä tuntemattomasta järjestelmäkutsusta tämä minun DOS-kerneli tulostaa näytölle tuollaisen viestin, että unknown system call. Mutta tämä peli näyttää siitä huolimatta toimivan, vaikka kaikkia noita sen vaatimia järjestelmäkutsuja ei olekaan vielä toteutettu.